Mitä jäpä duunaa? Asennan penkkiä. Miksi? Sä halusit kartan lukia. Voihan hyvä olla. Joo, vaihdellaan vähän suuttimia tänne. Syystä, että... Miksi mä vähän suuttimia? Kerro sä vaan. Mä keskityn nyt tähän. Sä oot kyllä aika keskittyneen näköinenkin. Looks like a classic with a CD changer. You can have fun without some rusty Eastern Europe danger. I drive fast, speed dispenser. Your car won't start because of faulty sensor. Pay a lot for a new car that you chose. For mine I paid like 20 euros. Expensive cars can suck it. My favorite trash bucket demon. No joo, eli suuttimia vaihdetaan sen takia, että mä tilasin uudet siihen. Epäiltiin, että suuttimissa on vikaa. Mutta niissä ei todellisuudessa ollut vikaa. Vika oli ainoastaan siinä, että suuttimen suodattimissa oli aika paljon kököä. Johtuen siitä, että kun on A-linjoja tehty varmaan ennen ensimmäistä penkitystä, niin edellisyönä 2 aikaan, niin niitä ei ole ihan kaikkia keritty putsaamaan. Niin siitä on tullut, kun rälläkällä on pätkitty noita teräspunusletkuja, niin todennäköisesti siitä on johtunut, että sinne on tullut kakkaa. Ja sitten kun sitä ensin oltiin protopartsilla penkittelemässä, niin siellä on nyt sitten säädetty auto tietenkin sen mukaan, mitä on ollut mahdollista säätää, ja ne on koko aika tukkeutunut enemmän ja enemmän nuo suodattimet siellä, niin sitten lopuviimein se ei pelannut enää ollenkaan, ja siellä Pesämäellä kisoissahan se ei käynyt, sille ei pystynyt ajamaan ollenkaan, ja vikaa tossa nyt on selvitelty, ja no yksi vika sieltä saatiinkin pois, se triggeri homma antoi vähän häiriöä vielä, mutta se saatiin kuntoon, mutta se ei vaikuttanut kyllä tuohon käyntiin mitenkään, että se oli ainoastaan sinne rajoittimen tuntumaa. Että kun nyt oli ihan tuossa joka välissä jo se pätkiminen, että ihan puolikaasullakin teki mitä sattuu. Niin, tosiaan sitten putsattiin niitä suodattimia ja vaihettiin. Siitä ei ollut apua, se edelleenkin pätkytti vähän miten sattuu. Niin tultiin sitten siihen tulokseen, että nyt täytyy olla noissa suuttimissa vikaa, että puolet kokeiltiin vaihtaa ja ei ollut merkitystä. Ja sitten no uudet suuttimet pukattiin paikalleen, no kas kummaa se pätki ihan samanlainen. Niin Oinovi sitten otti sieltä kartat esiin ja rupesi vähän katselemaan ja tutkimaan tätä tarkemmin, niin se oli vaan jouduttu säätämään niin rikkaalle kaikki sieltä silloin protopartsilla, koska sinne oli jo osittain tukossa todennäköisesti ne suodattimet, niin. Nyt kun ne ei ollutkaan enää tukossa, niin se sai sitten enemmän ruokaa kuin ne olisi tarvinnut. Niin hyvin pieni tämmönen säätöteknillinen syy johti siihen, että auto ei pelannut. Toki mehän ei näistä asioista vielä mitään ymmärretä, eikä varmaan ikään tulla ymmärtämään, mutta Ville sitä aikansa näpräs laihemmalle ja sit se rupesi paikallaan kertämään ja nyt sitten kun nuo ei oikein nyt tiedä, periaatteessa ei ole varmaan nuo suuttimet mennyt miksikään, mutta kun tuossa nyt uudet kerran on, niin laitetaan ne paikalleen ja laitetaan nuo edelliset sitten Finjektorille vielä näytille. Ne kyllä kävi keväällä huollossa, mutta laitetaan uudestaan sinne. Ja Olli. Tervo. Mihin me mennään yli huomenna? Me mennään Härmään. Mitäs me Härmässä? Otetaan puukot mukaan. Puukot? Joo. Siellä on tapana pitää semmosia. Vyöllä. Niin. Helapäävyö. Ja helapää ja makkara. Vitset on nälkä. Oh. Mitähän tuo kuvaa tuolta? En tiedä. Vetästäänkö savut? Voidaan me vetästää. Noin. Hyvinkään tavoitteet. Pisteet. Pisteet. Lajittelusta ainakin. Ei kaatopisteitä. Joo. Kylän suurin kypärä ja letku. Mikä kypärä?
Vieläkö Ville hikoiluttaa? Ei tässä on mitään. Terve. Mitä oottelet? Oottelen tässä, että pojat tulis tuolta ohjaajakokouksesta ja... Sulla on täällä joku televisori. Joo, ajateltiin tässä katsella lajitteluvanot varikolta, niin että lähtee hyppäämään tuonne. Missäs me kävästiin alkuviikosta? Käytiin penkittelemässä. Kyllä. Ja tuli hyviä tuloksia. Tuli hyviä tuloksia. Ei uusiutunut enää nuo Pesämäen viat. Ei nyt on Mersun vääntökäydät on nyt järkevät. Järkevät ja auto käyttäytyy nyt kyllä hienosti. Että... Hyvinhän se tuossa treeneissä on räpättänyt. Kyllä. Ahi meillä vähän jää pieneksi, mutta ei anneta se häiritä. Että... Onneksi on liukas katurengas. Niin, näillä tehoilla. Siellä nyt on se noin 530 ja aika lailla olikohan saman verran väännötkin. Jos se nyt ihan hirveästi valehtelee. Siinä paikkeilla. Ihan hyvin jaksaa mennä sillä. Mutta tässä nyt hammasta purra ootellaan, että alkaisi lajittelu. Niin loppuu tämä saatana jännittäminen. Se on totta. Sillä lähetään. Saatana! Saako pukeutua? Elää nyt saa näytätkin kilpakuskilta. Ai vittu saatana, kun oli kuuma. Tää. Mitä teille kerrottiin? No ne kertoo, että miten pitää ajaa missäkin kohtaa ja mitä tehdä missäkin. Selkeät ohjeet. Kyllä. 3. ja 4. välillä ei saa puottaa pyörää. Niin. Saako sitä oikein missään? Saa. Yhden pyörän saa puolta. Sieltä tulee 0. Mutta ei toki ole semmoista ongelmaa ollut, että pito lisääntyy radalla kyllä sen verran, että Kyllä. lähdetään lajittelemaan. Mikä kuva jäi reeneistä? Hyvä, auto toimii. Lyhyet Me on tuomme- reenit, mutta Päämekaanikon kanssa se säädetettiin. Niin
Kyllä. Treenit oli lyhyet ja ytimekkäät, että ehkä olisin toivonut itse, että olisi päässyt muutaman kerran enemmän ajamaan, jos saanut vähän vielä varmuutta tuohon touhuun. No sulla on jäänyt penkkiaika kyllä valitettavan vähän. On. Arvelikko pyyhkästä paremmat pisteet kuin Pesämäellä? Ei. Miksi? Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. No mutta sitten se riittää. Mä luulen, että kun pisteet enää saa, niin se on ihan hyvä. Lähetään On se siitä. niin hankalaa. Laita se räjähtää tuo Potteri. vaihdelaatikko ennen iltapäivää. Miten menee? Hyvin menee. Pojat ajaa aika hyvin. Mikä on sun lempilause? Paittele vittua ja. Niin, kun kysytään, että tultiinko voittamaan vai häviämään, niin tultiin. Mutta totta kai aina jos kilpaillaan, niin pitää olla niinku tavoitteet. Sitten tietysti jos sä lähdet testailumielessä, mutta se on oikea meininki, että tavoitteet on siellä, missä pitää. Pukutti 63 pistettä, nyt Ville Oinonen liikkeelle numerolla 99 ja nyt on hyvän näköinen entry ja ensimmäinen klippi tulee, vauhtia on tosi paljon, ajolinja on ensimmäisen 2 klipin osalta oikeinkin hyvä, katsotaan miten tulee ja kolmaskin löytyy hienosti ja neljänteen ei, kun sieltäkin otetaan boksia, nyt on kärki paikka uloillaan. Puhutaan kyllä kärkipaikkoja tässä vaiheessa, koska siellä oli niin sanotaan tasaista. Laitteet käymään, mutta hänkin pakkaa maan seuraavaksi sitten Riku Mattinen. Oskar Björklund jostain syystä ei ollut kummallakaan kierroksella mukana. Mutta emme keskity häneen. Olipa leveä linja. Ensimmäinen klippi löytyy hienosti, niin löytyy toinenkin. Ja sitten katsotaan puolenvaihto vähän rauhallista. Klippinboksi löytyy ihan hyvin ja nelosboksikin löytyy. Kakkosen kohdalla oli vauhtia tosi paljon ja sen jälkeen puu. Joo, mutta tiedätkö mitä? No. Onpa kiva nähdä, kun eka boksi täyttyy. No se on totta. Luetaan tähän kohtaan lajittelun tulokset. Pro 2 osalta ainakin pienesti epävirallisena tuomaristo ja kilpailujohtaja tarkistaa, mutta Jetro Airaksen 3 pisteen kaulalla 90 pistettä siis kaiken kaikkiaan. Lajittelu 1, Joonas Haaponiemi 2, Ville Oinonen 3, Paulus Perkkiö 4, Jukka Salminen 5, Riku Mattinen 6, Tuukka Tuomi 7, Alvari Mäkinen 8.
näytäpäs mulle vähän kätösiäs. Tärrääkö? Ei paha. Potterilla ainakin Ei tärrää. paha. Hyvillä mielin kaavioon. Paavo Potterilla vähän tärjäs käsiin. No ei, yhden reeniven olisi halunnut lisää, mutta Joo. siellä tuli vähän accidenttiä, niin ei päässyt ajamaan kuin yhden pariin. Vähän semmoista liian varmistelua oli, mutta ei muuta kuin full sendi vaan. Kyllä. Mutta auto pelaa hyvin ja toimii niin kuin pitää, että lopulta on ihan itsestäkin. Kyllä. Sitten seuraava pari, lajittelu 3, numero 99 Ville Oinonen ja lajittelu 30, numero 255 Petteri Pöntiskoski. Ja Oinonen ei ollut tyytyväinen lajittelu 3. Se on kilpailijan merkki. Katsotaan miten vähän tuoreemman mallin Volvo karkaa siitä pikkasen aikaisempaa saapumiserää olevalta. Ja karkaakin tosi rajusti ja nyt vielä Pöntiskoski pyöräyttää. Katsotaan Oinosen suoritus loppuu. Oho, mutta hän nollaa myös oman suorituksen. Tää on incomplete molemmilta. Joo. Ja joku Pekkasen on pakkua pelkkiä, ei siellä ole mitään Japania. Dinapurkkia. Nyt katsotaan Pöntiskoski edellä, Oinonen seuraa. Molemmat nollas ensimmäisen vedon ja Oinonen nyt vähän sumputtaa itseensä tuossa entrin kohdalla. Ja katsotaan Pöntiskoski jälleen samalla paikalla. Vähän ongelmia ja nyt pyörähtää siitä. Ja Pöntiskoski pyörähtää ja Oinosen on parempi pyörähtää, muuten kolahtaa. Ja Joo. tämähän oli vähän joku tämmöistä niinku kuviokelluntaa, että hyvin samaan aikaan pyörätetään autot ympäri ja lähdetään. Lähtöpaikoilla Mattinen Mersullaan ja Virkkula sitten Nissanillaan. Hihnat on kiinni, niin kuin katsotaan, jos ajaa ilman ikkunoita, niin pitää olla noin käsihihnat molemmissa käsissä, koska ne on käsihihnat. Kun joku jossain vaiheessa kysyy, että voiko mennä yhdellä, niin silloinhan ne ei ole hihnat. Niin. Eli kyllä pitää olla molemmissa käsissä. Se on siinä vaiheessa, jos sattuu käymään oikein pahasti ja mennä ulos ja pyörähellä, niin pysyisi kädet paremmin siellä konttuurin puolella. Nyt on vähän hakemista tuossa entrissä. Liidikuski vähän miettii, hakee ja sotkee myös osittain Chase-kuskin linjaa tai lähtöä tuohon ja nyt menee tosi sisäistä linjaa ja sitten suoristuu edellä. Ja tää on se mun mielestä hyvin selkeästi niin on Mattisen vika. Puolenvaihdoissa pitää aina muistaa, että chase-auto pitää jättää tilaa edellä ajavalle autolle vaihtaa puolta, mutta tämmöisessä tilanteessa selkeästi edellä ajava auto hidastuu, niin se menee sen piikkiin. Se on justiinsa näin ja vielä tarkoittaako Asko vielä jotain vielä. Ei mitään, autot liikkeelle, Virkkula edellä ja Mattinen seuraa. Tässä on tämmönen hyvä tuomiopäivän luukki tässä liidiautossa. Katsotaan, ensimmäinen klippi tulee ihan hyvin. Sieltä sitten toiseen tulee lähelle Mattinen. Ja sitten taas Virkkula pääsee karkuun. Vähän pölläyttää hiekkaa, mutta ihan ok ja hyvää leveää linjaa suoritus loppuu. Vaikka Virkkula tuossa vähän käy maistamassa hiekkaa, niin olihan se kyllä ihan seurattava veto. Silleen. Kyllä. Ja hänellä todellakin. Ja sitten seuraavaa 740 lajittelu 3 Ville Oinonen. Ja tässäkin on hyvä tämmönen race-lukki. Tää on vähän ehkä pikkasen siveellisempi kuin tuo edellinen, mutta on tässäkin oranssi mustaa ja vähän grafiikkaa siihen väliin. Niin Katsotaan, siellä on jopa Lambda-merkki siellä Ritilässä vielä paikalla. Lambda Sond. Joo, kyllä. Mennään seuraavaan pari. Oinonen, lajittelu 3. Ja Volvolla on siis, ja lajittelu 19 Kouri. Sitten tulee Vemarillaan. Ja Oinosen haastattelu edelleen jää mieleen, kun häntä haastatellaan lajittelun 3. sijasta. Oletko tyytyväinen? En. Ois pitänyt voittaa. Niin se, oho. Joo, just näin. 3. sijasta. Oletko tyytyväinen? En. Ois pitänyt voittaa. Niin se, oho. Joo, just näin. Ei tolla kulmalla ei mennä. Ei mennä ja ei mentykään. Eikä mentykään, joo. Kyllä se nyt sitten tietenkin tässä on se, että jos Kouri itsensä nollaa, koska niin tästähän voi vielä tulla one more time, mutta katsotaan. Oho, ihan identtinen. Ei mitään, aivan samalla. Pikkasen pidemmälle pääsee roikottaa, mutta nyt oliko vähän ahneutta molemmilla?
lämmitetty. No nyt on hyvin lämmitetty kyllä ja katsotaan. Nyt on tietoja, mitä ei kannata molemmista. Joo, katsotaan malttaako vähän paremmin Entri. Oinonen ensin liidiin ja Kouri. No kyllä rajulla kulmalla tullaan edelleen ja ensimmäinen klippi jää vajaksi sen rajun kulman kautta. Ja sitten kakkosklipin jälkeen käy aika lähellä radan reunaa kyllä Oinonen, mutta ei aivan. Ja siellä ennen kolmosta pikkasen pölläyttää, mutta ennen kolmosta se ei ole vielä nollasuoritus. Ei tää nyt ihan kamalan nätti ollut tääkään. Ei. Ihan hienosti. Ja nyt laitetaan toisinpäin Oinoselta peukku. Kourilta peukku. Ja katsotaan, että Kouri malttaa Entrissä. Otetaisiko pikkasen loivempaa kulmaa. Näki silmämääräisesti ihan ok kulma, mutta Oinosella menikö jotain voimasiirrosta. Ensimmäinen klippi jäi kyllä Kouriltakin vajaaksi, mutta katsotaan nyt. Kourilla pitää kuitenkin suoritus ihan loppuun. Olisiko huomannut, että kaveri on tullut pelistä, kun oli vähän rauhallisempi hetki, mutta ihan sievä lopetus. Luodaan tunnelmaa ja kerrotaan mitä me nähdään ja mitä tapahtuu. Kouri jatkaa niin kuin oletettiinkin. Tässä ei tarvi jälleen soittaa. Tää oli one more time, oli selkeä ja ratkaisu oli selkeä. Kotimatkalla ollaan. Ollaan joo. Mitä kävi 3-2? No, sieltähän tuli se perinteinen tekniikkamurhe ja nokka-akseli asentoanturi teki temppusa ja auto sammui. Joo. Mitäs Oinoselle kävi? Siellä taisi olla vähän hiekkaa radalla ja sitten taisi ruveta vähän kytkin luistamaan. Joo. Se tekee kytkiremonttia. Kyllä, joo niin oli vähän kotimatkalla hajonnut jo kärrystä kanssa. No niin. Mutta ei mitään, katellaan kisoja tuossa nyt matkalla sitten läppäristä. Meillä Pro ajaa ja Ja missä seuraavan kerran? Hämeenlinna. Nähdään siellä. Kyllä. Nyt mä ymmärrän, miksi oli Harley.